Nyylo tässä, terve. Tervetuloa taas seuraamaan Sky Factoria. Edellinen jakso lopetettiin siihen, että saatiin silkkiä vähän kerättyä. Mä nyt on kerännyt kaikkia. Vähän puitakin istutellut lisää ja 4 dirttiä jo. F7 on oleellinen nappula, joka kertoo sen, että miten alueella on valoja. Mä vittin ihan hirveästi vielä tätä aluetta lähteä laajentaa. Nyt tää yksi soihtu just valaisee tän. Eli periaatteessa voisin tonne päin tätä vähän tehdä, mutta tosiaan niin sitten mobeja alkaa tulemaan ennen kuin mä saan soihtuja tehtyä lisää. Mutta aloitetaanpas nyt näiden stringien kanssa tekeminen ihan ekana. 3 woolia, koska haluan yhden pienen jutun, joka on sänky. Ja sänky tulee. Tää onkin nyt mielenkiintoinen, että mihin sänky tulee, koska ettei vahingossakaan vaan pääse ihminen tippumaan. Tehdään sillä lailla, niin kuin tossa näkyy, niin tonne kulmaan jo sitten. Sitten pimeätä aluetta tullu, niin onnistukohan se tossa, että tässä sängyn tohon noin. Jee. Ja spawni pointti on laitettu. Mutta se, mitä tarkoitus oli tehdä, niin katsotaas tuolta, missä minun achievement bookki on. Kerrotaas muuten siitä vielä, että missä ollaan menossa. Eli ollaan tehty dirttiä kompostoimella, saplingia tai noita oksia. Oksia me vielä saaha. Sitten me investoitiin, eli aiheutettiin tartunta tuohon silkkimadolla ja sitten me saatiin stringiä. Ja nyt on seuraava vaihe, craft a sieve and string mesh. Eli katsotaanpas tuolta sieven resepti. Tehdään ihan tommonen, ei heavy, vaan tavallinen sieve. Eli 2 tikkua slabia, noi. Multa puuttuu, tehdään näin nyt. Tosta noi. Ja uudestaan. Shifti pohjassa, kun painaa tuota plusmerkkiä, niin se automaattisesti laittaa tuohon. Ja noin, meillä on sieve. Sitten katsotaan toi mesh, eli verkko. Siivilän verkko, string mesh. Niin ihan stringit täräytetään noin, ja siitä me se saatiin tehty. Okei, ja se, että mitä tällä tehdään, niin tällähän tehdään mukavia juttuja. Eli laitetaan ensin toi kehikko tohon. Ja sitten tökätään toi verkko siihen, noin. Ja nyt, niin otetaan tuot meidän dirtit tässä vaiheessa. Mä en tee, kun noin 2 puuta saa riittää tossa noin, niin right-klikkaamalla. Tää laittaa dirtin tonne sieveen. Otetaan sille, että mä tökkään vielä tyhjällä kädellä. Ja noin. Mä sain siitä stone peplejä. Eli. Ja näistä sitten tehdään cobblestone jossakin kohdalla. Katsotaanpas. Tuolta toi dirt. Ei oota. Elikkä dirttiä, miten sitä voi tehdä. Saa kun painaa hiire vasemmalla, niin sit hiire oikealla. Ei, kun niin justi. Elikkä joo. Eli dirttiä, kun painaa vasemmalla, niin näkyy, että miten dirttiä saa tehtyä. Ja sit kun oikealla painaa, niin näkee, että mihin dirttejä voidaan käyttää, ja sieve on se meidän kannalta oleellinen. Eli me saadaan täältä nurtsin siemeniä, sitten tulee perunan siemeniä, porkkanan siemeniä, ja tuossa alhaalla näkyy noin drop chanceit, eli ei ole mitään isoja. Sitten voi tulla oakin siemeniä, kuusta, koivua, viidakkopuuta, akasiaa, tummaa, tammea, mutta toi stone peple on se oleellisin juttu. Ja sitten ihan tavallisia siidejäkin, että saat viljaa ja melonia ja noita. Stone peple. Katsotaan se kohta. Mä näytän vielä, että täällä on sitten flint stiffened mesh, mikä on sitten seuraava taso, millä katsotaan kohta, miten se tehdään, mutta sillä sitten saataisikin jo vähän enemmän, tulee enemmän siemeniä ja mineral sapling ja sitten näitä
graniittia, dioriittia, andesiittia, niin vähän näitä puitakin enemmän. Ja toi sukarkeini on se oleellinen. Eli me varmaan jossain kohdalla toikin tehdään. Ja muuten samanlainen, mutta tarvitaan flinttiä. Flinttiä saadaan sitten, kun tuolta päästä vähän hommissa eteenpäin. Eli se, mitä mä tässä nyt seuraavaksi teen, niin on se, että nämä mun vähäiset dirtit tässä vaiheessa. Mä en tee nyt tota kasvualuetta isommaksi, koska mä haluan näitä stone peplejä. Ja näistä, kun lähdetään tämä 4, niin saa koplestonen. Ja tässä vaiheessa minulla on 3 koplestonia. Katsotaan tuosta achievementtipuukista. Eli tehtiin sieve. Ja nyt sitten, tuossa on tuo sade, niin kuin kerää sadevettä tuonne oak barreliin tai sulata saplingeja wooden cruciblessa. Ja sitten, no joo, toi katsotaan kohta. Voi olla, että me ehkä tehdään toi wooden crucible. Okei, kraftaa cobblestonea noista pienistä, no se me tehtiin. Sitten täällä on seuraava vaihe, mutta... Okei. Eli me tarvitaan toi cobblestone tietty määrä ja katsotaanpas. Oota, nyt täytyy oikein miettiä, että craft and cook crucible. Eli me tarvitaan ainakin furnaseen. Niin toi. Mitä? Nyt on toimiva mobifarmi. Loistava juttu. Niin siis crucible tarvii kärventää uunissa. Ja me tarvitaan cobblestone. Ja sit me saadaan, kun me tosta dirtistä sitä veivataan. Kato, mulla jäi noi tonne. Niin otetaan noi vielä tosta talteen. Eli 3 cobblestone. Mä vaan miettii, että pitäisikö mun se wooden crucible tehdä. Katsotaanpa se resepti. Mikä se oli, mitä mun piti tehdä? Siellä. Crucible. Eli puusta tehdään noin, että nyt on tuon runko ja släbi. Tehdään, no mullahan on toho. Elikkä runko noin ja släbi tohon noin. Ja saadaan wooden crucible. 64 gravelia, sain 2 timanttia. Okei. Okay. Ei 64, kun 63. Tehdään se niin, että laitetaanpas toi tohon päälle. Ja sitten mä laitan toi crucible tohon kupeeseen noin. Sitten me otetaan toi tosta hakataan mäkeen. Ja tosiaan se resepti oli, että tänne saplingia. Niin... tää ei tarvinnutkaan tota... Mä muistelin, että tääkin pitää laittaa toi soihtu tonne alle, mutta näin. Me saadaan vettä tehtyä. Joo. Nyt mun tarvii miettiä vaan prioriteet, että tarviinko mä dirttiä. Katsotaan, riittääkö 2, että menis nukkuun. Mäkin menen nukkuun, katsotaan, riittääkö 2. Siellä on Lennikin peisissä menossa. Okay. Joo, just rupesin miettimään, tai niin, että täällähän tarvii monta nukkumaan. Joo. Jos sä et ois mennyt, niin Lennin peisissä oltais menty. Okei, katsotaan. Nyt on ingot kastikin. Sä oot päässyt paljon pidemmälle kuin minä. Toisaalta sä oot pelannut kyllä täällä serverillä enemmän kuin minä. Ei lasketa. Eikö? Ei. Mulla on jo 3 cobblestonea ja tää peli on melkein pelattu läpi. Mä oon hakannut jo 4 cobblestonea graveiliksikin. No oho.
tehäs näitä neljä. Yhtä tikkua vajaa. Noin. Jos oikein muistan, niin tästä ihmisen tekeminen tehostuu. Kyllä. Eli ei, näettekö, sinne meni tavara. Omppua ja säplingiä. Tämä on innoittava juttu. No joo, mutta tuo kruukki oli hyvästä. Nyt tähän kataan rungot mäkeä, uutta puuta kasvaa. Itse laitetaan toi tonne ja tuota kaataa. Toi alin blokki mäkeä ja sinne, niin ja loput laitetaan tonne. Tonne yksi. Tosta toi dirtti. Tää on vähän tämmöstä toisteista työtä. Tämmös rautapäinen pikkaksi ja rautapäinen kirves. Ja puupäinen lapsi. Hei. Olipas offensiivista. Oliko loukkaavasti? Lapsen mieli järkkyy tuolle. Lapsen mieli järkkyisi, jos pää ei olisi puuta. Oh, hiljaa. Ei vaiska. Oli epäreilu. Ei saa kiusata ketään. Ihan järkkyinen mieli. Kyllä. Oikeasti lapsen mieli on niin terävä, että sille joutuu kerran kuukaudessa ostaa uuden pipoon, kun se menee puhki, kun se pää on niin terävä. Se on kyllä huolestuttavaa. Eikö oo? Noin. 4. Puolessa välissä. Okei, tverkataan. Tverkataan. Paljon täällä on muuten vettä? Mitäköhän mä muuten saa? 0200, eli 1000 millipukettia ämpäri. Pitäisköhän mun peissiä kuitenkin pikkusen laajentaa, ettei noita arvokkaita tavaroita tipu. En mä. Kyllä mä sitten vasta, kun mä saan niitä. No, ei pysty hakkaan ja puhu yhtä aikaa. Soihtuja. Siis soihtuja pitää saada, että viit niin ruveta laajentaa. Sovita, että sinne tippuu niin vähän, että mä en edes huomaa, kuinka vähän sinne noita tippuu. Mitäs muuta tässä nyt samalla kertoisi? Niin, Stardew Valleyta. Sehän on toinen sarja kanssa, missä tossa samalla pyörii mulla noin, niin sitä on ollut ilo pelata. Ja mä en tiedä, onko muut huomannut uutisista sellaista, mutta se Stardew Valley pelin tekijä, niin sehän on tekemässä nyt uutta peliä, mikä näyttää samalta. Ja siinä yhdistyy, ootapas nyt, siinä oli Harry Potter-maisuutta ja sitten ehkä vähän ton Terry Pratchettin kirjoja, jotka on muuten älyttömän hyviä luettavia. Onko muuten Lapanen lukenut niin noita Terry Pratchettin kirjoja? Siinä sulla on kuule sivistyksessä iso aukko. Sanoisin melkein, että seuraavaksi niitä lukema. Ei tullut riittävästi, että tuossa mitäs yhtä dirtti. Jaa. Katsotaas. Eli kun mä laitan saplingin 13. Okei, saplingista tulee enemmän kuin ompuista mahdollisesti. Ei tule niistä. Joo, ei kannata ompuilla. Säästetään omput ruuasta. Mähän muuten nyt silkkimatojakin saa paistettua sit siinä vaiheessa, kun on uuni. Skeletonen mun mobifarmissa. Taas tippu. Ei kyllä tää hirveen kaksijakoista fiilikset tästä näin, että rupeenko mitä mä teen tolle baselle, kun en halua laajentaa, koska tänne tulee mobeja, mutta sitten tippuu osa
minun arvokkaista säplingeistä, jotka pitäisi saada kompostoitua mullaksi, niin ne tippuu tonne lepikkoon. Olisikohan muuten puukirves tässä tehokkaampi? Eikö nyt mulla ei noita... Tosta, noin. 3 puuta, 2 tikkua. Iron miekka. Iron Maiden. Ei. U2 on rare loot packia. U2 on kans ihan hyvä bändi. Mut ei niin hyvä kuin Iron Maiden. Uncommon loot packit on sellaisia, että niistä tuli noita Ender Pearlia. Tuleeko? Kyllä. Niin tuleeko? Eli ne on melkein sellaisia, että kannattaa ne päivittää ne loot packit uncommoneiksi sitten, kun on sen aika. Kato, sieltä tuli... No mulla on 2 rarea. 6 siemeniä. Uncommoni. Sukarken siide. 6. Nyt ollaan tehokkaita. Tai itse asiassa, en mä tiedä. Ollaanko me tehokkaat? Tää katsotaan, mikä tuolta tulee. Mä voisin tehdä silleen niin, että... Mutta tää on kuitenkin tää tylsä vaihe. Tästä tää seuraava. Elikkä mä haluun... En saanut. Stone Peplejä vielä 2 kappaletta. Elikkä mä tarvin noita. Niin sit mä pääsen tekemään uunia. Niin oikeastaan mä voisin sanoa, että tässä vaiheessa nyt tulee lyhyitä jaksoja. Mut ei se mitään. Pidetään asia oleellisena. Niin... Mä teen noin cobblestonet, mitä tarvii valmiiksi ja tuohon seuraaviin vaiheisiin. Katsotaan vielä toi achievementtipukki. Eli... Mitä me tehdään tämän kanssa? Tuollahan on kuitenkin vettä. Hyväksytäänkö tuon määrän vettä? 200 millipukettia. Se on viittaa, että hyväksytä. Mä merkkaan sen, että se on tehty. Oikeasti sitä tarvitaan se vähintään sen ämpärillinen sitten, mutta tässä vaiheessa taas. Kiitoksia kaikille ja se on seuraavan kertaan. Moi!